No mä olisin Yale Dorman älylukot ihan senkin takia, että no A, pitää olla ajan tasalla ihan turvallisuudenkin takia, mutta sitten oikeastaan mä tykkään siitä, että ei tarvii miettiä sitä, kun meilläkin on aika paljon trafiikkia, niin että jos äiti tulee käymään vaikka pääkaupunkiseudulla viikonloppuna tai työmatkalla ja tarvii yösiä, niin ei tarvi miettiä, että mihin on avain piilotettu jonnekin maton alle tai tämmöistä klassista tai kukkaruukkua, vaan on koodit olemassa kaikilla omat ja tai jos ei ole, niin voi etänä avaa sitten puhelimen kautta ja riippumatta siitä, missä itse on,